Hei ja tervetuloa Helsingin Sanomien uutisraportti-podcastiin torstaina 6. marraskuuta 2025. Minun nimeni on Anna-Sofia Berner ja kanssani täällä Helsingin Sanomien podcast-studiossa Kluuvissa, Helsingissä, Suomessa. Kluuvissa? Maapallolla ovat Helsingin Sanomien tutkivien juttujen ja Helsingin kaupungin osien hyvin tunteva tutkivien juttujen pääjehu Salla Vuorikoski, moi Salla. Moi, meidän täytyy selvästi tiimissä tehdä tutkimus siitä, että missä Sanomatalo sijaitsee. Mä oon joskus selvittänyt tämän ihan tätä tarkoitusta, vastaavaa tarkoitusta varten. Okei. Mitä kuuluu? Ihan hyvää kuuluu. Huomenna lähdetään työkeikalle tuonne Tallinnaan, niin sitten sitä reissua tässä valmistellessa. Ihanaa Tallinnaa. Aamulaivalla sinne. Hyvä. Ja lisäksi täällä on Helsingin Sanomissa politiikkaa toimittava Marko Junkkari. Moi Marko, mitä kuuluu? No moi Sofia ja moi Salla. Hyvää kuuluu. No onpa hyvä. Onko jotakin erityistä? No ei. Pikkujouluvalmistelut. Totta. Mä oon semmoinen yleispositiivinen. Mä oon yleensä aina hyvällä tulolla. Meillähän on siis, kiilaan tähän, mutta siis meillähän on tilanne se, että pikkujoulujen ilmoittautumislista on täysi. Ja jonossa on semmoinen määrä ihmisiä, että en edes kehtaa sanoa sitä lukua. Mutta Ihanaa. Kiitos kaikille, jotka olette ilmoittautuneet ja onnittelut nopeimmille. Tuomas on tosiaan tällä viikolla poissa. Otetaan alkuun yksi oikaisu. Viime jaksossa oli ilmeisesti hieman kärjistäen sanottu, että länsirata lyhentäisi junamatkaa Helsingistä Turkuun vain vartilla. Todellisuudessa se matka lyhenisi suunnitelman mukaan enimmillään jopa 46 minuuttia. Oho. Ja omistan tämän oikaisun äidilleni, joka on suuri länsirata-hankkeen ystävä ja asuu Turussa. Pyydetään anteeksi. Joo. Tämän viikon podcastissa keskustellaan, vaikka Tuomas on poissa, niin Tuomaksen lempiaiheesta eli Sanna Marinista ja hänen uudesta Helsingin Sanomissa aika kovaa kritiikkiä saaneesta kirjastaan Toivo on tekoja. Ja myös maailman parhaasta kaupungista New Yorkista ja sen uudesta pormestarista Zohran Mamdanista, joka on herättänyt innostuneita somereaktioita täällä Pohjolan perukoilla asti. Ja vielä puhutaan Venäjästä ja siitä, onko itänaapurissa kenties jotakin muutosta nähtävillä. Siitä meidän kanssa tulee puhumaan vastikään Venäjästä kirjan julkaissut HSN toimittaja Jussi Niemeläinen. Ja lopuksi vielä hyviä keskustelun aiheita pitkien epämukavien hiljaisuuksien varalta. Aloitin poliittisen työni aikana, jolloin vanhat tavat tehdä asioita olivat muutoksessa, alkaen siitä, miten uutisia toimitetaan ja levitetään, aina siihen, miten globaalit haasteet ymmärretään. Erilaisista taustoista tuleville ihmisille oli yhä enemmän tilaa ja mahdollisuuksia osallistua poliittiseen vaikuttamiseen. Politiikka ei kuitenkaan ollut minulle itsestään selvä valinta, vaan kaukana siitä. Nuorena tyttönä politiikka ja poliitikot näyttivät minulle täysin vieraalta maailmalta, jossa lähinnä vanhemmat miehet harmaissa puvuissa kinastelivat milloin mistäkin. Tuo kaikki oli kaukana siitä todellisuudesta, josta itse tulin. Aluksi en tiennyt, olisiko poliittisessa järjestelmässä tilaa minunlaiselleni ihmiselle. Näin kirjoittaa Suomen entinen pääministeri Sanna Marin tällä viikolla julkaistun Toivo on tekoja -kirjansa alkusanoissa. Kirja julkaistaan heti useassa maassa ja on kirjoitettu alun perin englanniksi. Tällä viikolla Marin on ehtinyt kirjakiertueelle Yhdysvaltoihin, missä hän esiintyi esimerkiksi Daily Showssa ja aamuohjelma Morning Showssa. Ja kirjan ansiosta Marin on pitkästä aikaa antanut haastatteluja myös suomalaiselle medialle, esimerkiksi Marko Junkkarille. Marko, allekirjoitatko sä tämän Marinin kuvauksen politiikasta ja sen muutoksesta? No on politiikka varmaan muuttunut, mutta kyllähän niin kuin jos miettii, niin eli Marin on, mistähän vuosista hän nyt puhuu, mutta kyllähän Suomessa on ollut kuitenkin naispoliitikkoja jo pitkään. Hän puhuu vuosista, jolloin Tarja Halonen oli presidentti esimerkiksi.
Esimerkiksi tämä ja Anneli Jäätteenmäki oli pääministerinä hetken ja näin. Mutta varmaan joo, mutta mä luulen, että toi äsken siteeraamasi kohta, niin se sopii tavallaan tuon kirjan henkeen hyvin. Puhutaan siitä hengestä kohta lisää, mutta kerro ensin, että millainen Marin oli teidän haastattelussa? No se oli, siis hän oli, musta vastaili oikein avoimesti ja hyvin kysymyksiin, tai siis ehkä avoimesti on liioittelua, mutta hän vastasi kaikkeen, mitä kysyin. Ja ensinnäkin musta oli hauska häntä haastatella, koska Marinhan ei ole suomalaismedialle haastatteluita sen pääministeri- tai poliitikkokautensa jälkeen. Hän luopui kesällä 23 tai alkusyksystä 23 lähtien haki eroa eduskunnasta ja sai sen. Ja sen jälkeen hän ei ole suomalaismedialle juurikaan puhunut. Ja lähinnä tämä jatkuvat viikoittaiset Marin-uutiset tulee, niin kun lehdet siteeraat hänen instapäivityksiään ja näin edespäin. Mutta oli kiva jotenkin, tuli ihan vanhat ajat mieleen. Ai Marinin pääministeri ajat. Niistä nyt ei niin kauhean kauan ole. Ja se oli siis, meillä oli tunnin haastattelu ja mulla oli valtava määrä kysymyksiä, joista mä ehdin, niin kuten yleensä haastattelussa käyn, niin esittää ehkä noin kolmanneksen. Kaikki tärkeimmät. Joo, ja sitten se oli vähän niin kuin siinä oli, kysyin sitä kirjasta, mutta sitten oli totta kai halusin tietää, mitä hän ajattelee nykydemareista ja näin edespäin nykyisestä Petteri Orpon hallituksesta ja muusta. No tiivistä vähän, koska kaikki on ehkä lukenut sitä haastattelua, niin mitkä sieltä nousi esiin? No siis se Marinin kirja, niin siinähän ei uutismielessä ollut kauheasti uutta. Ja siitä nyt ehkä eniten otsikkoihin nousi se, että hän hieman kritisoi presidentti Sauli Niinistöä liittyen tähän NATO-jäsenyyteen. Ja tämä oli ihana tämä Markon tulkinta. Eniten otsikoihin nousi ehkä kuitenkin hänen kommenttinsa avioliiton hajoamisesta. Mutta joo, nousi. mutta mä tarkoitan ehkä niin kuin tässä politiikan puolella. Kyllä. Ja sitten niin kuin ei siellä niinku, koska mä itse olen tämmöinen politiikkanörtti ja tykkään musta olisi ollut ihana lukea jostain koronakriisin kulisseista, millaisia kokouksia siellä on ollut ja millaisia vääntöjä ja näin, mutta siellä on tosi vähän tavallaan. Niin se tavallaan se korona, mä oon siis lukenut kirjan läpi tosi puolessa päivässä, että ehkä sieltä on joku lause jäänyt huomaamatta, mutta siellä on niin kuin aika pitkästi selostetaan esimerkiksi sitä koronapäätöksentekoa, EU-rahoitusasioita ja jotain turvekiistaa pitkästi, mutta ehkä sitä leimaa yleisestikin semmoinen, että varsinkin me lukijoina varmasti ammattimme puolesta kaivattaisiin tosi paljon semmoista konkreettia ja kohtauksia ja ihmisiä toimimassa, kuka sanoo mitä ja mitä sitten tapahtuu. Mutta Marinin tapaa kuvata niitä asioita, ehkä se johtuu siitä, että tämä on suunnattu varmaan ensisijaisesti kansainväliselle yleisölle, niin se on aika semmoinen yleiskuvaileva, että asioita kuvaillaan ja asioita tapahtuu. Mutta eikö kuitenkin niin, että se Suomen versio ja KV-versio on myös vähän erilaiset? On vähän, mutta en tiedä millä. Musta oli hauska toi turvehomma, koska mä kysyin tätä Marinilta, että koska siinä on yllättävän pitkästi selostetaan turpeesta. Ja mä kyllä sanoin, että tämä on varmaankin semmoinen kohta, mikä ei ole siinä jenkkiversiossa. Sanoin, että päinvastoin, se on vielä pidempi siinä jenkkiversiossa. On turve. Joo, ja muuten eikä ne ei kuulemma kauheasti eroa. Mä sanon, että jenkkiversio ja tämä suomalainen versio, että siinä on kuulemma niin kuin tyyli selitetään, mikä on kepu. Niin. Joo, ja kontekstia tuotu lisää selitetty suomalaisesta saunakulttuurista kuulemma ja jotain tällaista niin kuin, ja suomalaista hyvinvointivaltiosta ja vaalijärjestelmästä ja tämmöisiä niin kuin ehkä selittäviä asioita enemmän. Sä oot tosiaan itsekin kirjoittanut kirjan Sanna Marinista, niin mua kiinnostaa todella paljon kuulla, että mitä ajatuksia sulla heräsi, kun sä luit tämän Marinin oman kirjan. Ihan rehellisiä ollaan, niin henkilökohtaisesti silleen vähän kylmähikin niskassa rupesin lukea sitä, että entä jos käykin ilmi, että mulla on joku niin kuin iso virhe tai joku asia on täysin jäänyt multa huomaamatta tai mä oon tulkinut jotain väärin. No ei nyt, ainahan on eroja ja pieniä virheitä on, mutta se itse asiassa jotenkin se kirja noudatteli sellaista käsitystä, joka mulla ja varmaan monilla muillakin suomalaisilla on Sanna Marinista ja hänen vaiheistaan, että siellä ei jotenkin kovin paljon kontrattu sitä, mitä on aikaisemmin tiedetty. Ja just niin kuin Marko sanoi, että se niin kuin, semmoisten niin kuin selkeiden isojen uutisten määrä oli aika rajallinen siinä. Mutta musta on mielenkiintoista, aina kun näitä poliitikkojen elämäkertoja ja miksei vaikka yritysjohtajien ja muidenkin ihmisten elämäkertoja, kun he itse itsestään päättävät siis, että mitä kertovat,
Musta on aina hirveän kiinnostavia myös ne kohdat, että mitä ei kerrota, tai mikä kerrotaan tosi lyhyesti, tai mikä kerrotaan tosi pitkästi. Niin nehän aina tavallaan esimerkiksi se Marinin kerronta siitä, millaista oli olla ensimmäisen kauden kansanedustaja demareitten eduskuntaryhmässä, niin aika pitkästi pui sitä selkään puukottamisen ja ilkeilyn ja tällaisen niin kuin tilanteita ja aika kärjekkäästi, paljon kärjekkäämmin kuin esimerkiksi vaikka Niinistö NATO-asiassa hän asettaa sanansa. Niin siitähän tulee semmoinen olo, että tämä on ollut tosi tärkeä ja iso asia Marinille. Mutta sitten on, sitten on nämä tämmöiset, mitkä nyt on ollut esillä jo Uniper-sotkun, että mikä se tekstiviestin sisältö oli, minkä hän Olaf Scholzille laittoi silloin aikana. Ja sitten tämä paljon puhuttu. Selitä vielä, koska... No siis silloin, kun oli tätä Uniper-sotkua, eli kuinka paljon Fortum sitten kuittasi siitä tappioita itsellensä, kun sitä niin kuin neuvoteltiin silloin sitä asiaa, sanois Marko nyt kesällä 22... Kyllä. Kesällä 22, niin silloinhan tuli se tilanne, että Tytti Tuppurainen ikään kuin kävi ministerinä niitä neuvotteluja ja hoiti sitä asiaa, mutta kun Marin lomaili, niin häntä alettiin huutamaan paikalle, että loma pitäisi keskeyttää ja syntyi tavallaan iso kysymys siitä, että mikä Marinin rooli oli siinä asiassa ja menikö lomailu ikään kuin tämmöisen ison rahakysymyksen hoitamisen edelle. Ja lopultahan sitten hän myönsi eduskunnassa sitten syssymällä, että se yhteydenotto, johon hän viittasi, että hän oli yhteydessä Olaf Scholziin, niin oli tekstiviesti. Me emme vielä tänäkään päivänä tiedä, mitä siinä tekstiviestissä luki. No joo, se oli yksi Mutta siis tavallaan mä olen koko ajan ihmetellyt, onko se niin kauhean olennaista, mitä siinä tekstarissä oli? Koska siis tavallaan eihän Marin osallistunut niin millään tavalla. Tämähän oli lähtökohtaisesti, se oli siis Fortumin niin kuin Venäjä-omistukset ja Uniper-omistus. Ja koska Fortum on kuitenkin valtionyhtiö, niin siinä oli sitten niin kuin valtiolla omistajana rooli, mutta niin kuin, eihän Marin niin kuin missään vaiheessa osallistunut niihin neuvotteluihin millään tavalla. Eihän siis tämä oli ainoastaan se tekstarin pointti oli se, että jos niin kuin, tavallaan, että pääministeri Olaf Scholz ei voi keskustella niin kuin alemman ministerin kuin Tytti Tuppuraisen kanssa, niin se tekstari on ollut varmaan vaan semmoinen, että heippa, että ollaan hengessä mukana. Eikä se ole mitään substanssisältöä varmasti ollutkaan. Mä oon ihan samaa mieltä ja kirjassakin kirjoitan, että musta se oli ehkä semmoinen symbolinen asia, että Marin ehkä olisi voinut keskeyttää lomansa ikään kuin osoittaakseen, että nyt minä olen kiinnostunut tästä asiasta, mutta että sillä tuskin olisi ollut hirveästi mitään merkitystä sen neuvottelun lopputuleman kannalta. Vaikka hän olisi miten keskeyttänyt lomansa, niin hän ei olisi tuskin osallistunut niihin neuvotteluihin. Mutta olisihan se kiva nähdä, että lukeeko siinä. Niin tässä on just tämä tutkiva toimittaja Saala Vuorikoski, jos on joku tekstiviesti, jonka sisältöä ei tiedetä, niin se pitää saada selville. Sitten sen uutisarvon tietää. No tämä nyt vähän rönsys, mutta kyllä. Pointti oli ehkä se, että Marin, kuten muutkin elämäkertojen kirjoittajat, niin valitsee sen itse, että mikä se tarina on, mitä kerrotaan, mitä ei kerrota. Ja Marin aika semmoista ehjää narratiivia itsestään maailmalle rakentaa ja se kyllä maailmalle hyvin uppoo. Voinko mä jatkaa tuosta? Musta on niin kuin oikeastaan aika kiinnostavaa, koska niin kuin eikä siis tavallaan, miksi se Marinin kirja niin kuin tavallaan ehkä tökki, tai se miksi se niin kuin Hesarin arvioissa lytättiin niin kauheasti, niin se tavallaan niin kuin... Saanko mä lukea tähän väliin, koska mulla on sitaatti siitä arvioista ja ehkä siihen on... No palataan erikseen, mutta tämä ei ole se mun pointti, vaan siis se, että niin kuin, pitäisi niin kuin jotenkin miettiä, miksi toi kirja on tehty. Ja sitten se on niin kuin yleensähän niin kuin poliitikkojen muistelmat, siinä kirjoitetaan niin kuin menneisyyttä, omaa tämmöistä niin kuin legacya, omaa tämmöistä niin kuin historiaa niin kuin tavallaan uusiksi ja halutaan niin kuin oma elämä ja teot saada niin kuin suotuisassa mallissa niin kuin yleisölle ja tulevaisuudelle. Mutta eihän tämä Marin, niin kuin, tässä ei niin kuin Marinin kirjan motiivithan on ihan muut. Hän brändää itseään niin kuin tässä hetkessä ja tulevaisuuteen. Että hänellä tavallaan se historiankirjoitus. Mutta mistä sä tiedät sen? No tämä on mun arvaus. Niin se on sun arvaus. Ja tavallaan se ero tästä vaikka nyt Niinistön kirjaan, joka kirjoittaa näistä tapahtumista kauhean tarkasti ja tavallaan se, että tästä erilaisista käänteet tekevistä Suomen historian kannalta merkittävistä asioista tulisi tunnelma, tulkinta menisi johonkin suuntaan. Ja mä luulen, että se ei Marinia niin paljon kiinnostanut tässä. Varmaan se häntäkin kiinnostaa, mutta hänen päämotiivinsa on ollut se, että hän saa kutsun sinne Daily Showhun ja tavallaan säilyy tämmöisenä kansainvälisenä julkisena tulevaisuudessa. Ja mun mielestä tämä on hirveän jotenkin tämän niin kuin ytimessä, että on niin kuin kaksi eri todellisuutta. Että on tosiaan tämä suomalainen media, jota Daily Showssakin kutsuttiin julmaksi, joka puuttuu aikoinaan nosti kohuja Marinista ja hänen kaulaukostaan ja tanssimisestaan ja niin edelleen.
Mutta sitten on niinku myös tämä niinku Marko Junckerin edustama politiikan julkisuus, jossa niinku nostetaan esiin, että mitä tässä nyt kerrotaan Niinistön ja Marinin väleistä tai NATO-prosessin yksityiskohdista. Ja sitten on tämä niinku kansainvälisen julkisuuden tarina maailman nuorimmasta pääministeristä, naisesta, jota on sorsittu ja kohdeltu kaltoin ja joka haluaa olla inspiraationa muille. Niin tässä on semmoinen outo epäsuhta, vaikka varmaan ne molemmat voi niinku olla ihan mahdollisia. Se voi tiivistää jotenkin niin, että mun mielestä yleensä muistelmat, nehän katsoo niinku taaksepäin ja se niiden motiivi on se, että kirjoitetaan menneisyyttä uusiksi. Mutta Marinin kirjahan on tavallaan niinku, tämä on niinku osa hänen brändikampanjaa. Se on niinku eteenpäin. Mä ymmärrän ton ja on varmasti brändikampanja, on myös varmasti siinä mielessä rahastusta, niin kuin nyt menestyskirjojen kirjoittaminen aina on rahastusta, jos tälle haluaa ajatella. Mutta kyllähän mun mielestä silleen, niin kuin Marinin vertaaminen esimerkiksi muihin suomalaisiin poliitikkoihin, jotka kirjoittaa elämäkertoja, on silleen snadisti hankalaa, koska Marin on täysin poikkeuksellinen hahmo. Hänellä on se kansainvälinen kiinnostus, joka häneen kohdistuu, ja hänellä on paitsi tämä poliitikkorooli, niin sitten tämä roolimallirooli ja tämä tällainen niin kuin vähän viihteellinenkin niin kuin jotenkin rooli ympärillään, niin on hirveän vaikea sille esimerkiksi se Niinistön tuore kirja, joka on musta aivan kelvollinen kirja sekin, niin niiden jotenkin rinnakkain vertaaminen on sen takia vaikeaa. Niin, sitähän on sanottu, että Marinin verrokki olisi tyyliin niin kuin Michelle Obaman muistelmat, mutta ei nyt ehkä kirjallisesti olla ihan siinäkään, mutta niin kuin se genre. Mutta jos sä haluat siteerata vähän sitä Arttu Seppäsen arviota, joka oli aika tyly tälle kirjalle, niin mä ajattelen silleen, että Arttu on varmaan mun mielestä ihan oikeutetusti ajatellut, että tätä on pitkään tehty, tämä on tosi iso, väitetään, että voisi olla jopa 200 tonnia ennakkoon maksettu tästä. Niin sittenhän ne odotukset on myös suuremmat kuin joku Olli Rehnin kirja tai No niin, Arttu Seppäsen kriitikko kirjoitti siis Helsingin Sanomien arvion otsikolla Sanna Marinin kirja on priimaluokan vedätys. Ja sitten siteeraan tästä tätä loppuyhteenvetoa. Kirja on poliittista markkinointiviestintää, joka ei ota riskejä. Marin on toiminut täysin oikein. Kirja kannatti ehdottomasti julkaista nyt, kun rauta on vielä kuumaa. Marin on kysytty puhuja ja hän kiertää jatkuvasti erilaisissa tilaisuuksissa, joissa hän Instagram-videoiden perusteella kertoo lähinnä itsestäänselvyyksiä. Niiden kylkeen inspiraatiokirja on hyvä oheistuote, sen helppo ja kannatettava tarina kutsuu puolelleen ja voimaantumaan. Ensisijaisesti toivoin tekoja tulisi nähdä monetisoinnin, Marinin maineen rahallisen hyödyntämisen voimaannuttavana merkkipaaluna, koska kirjallisuutena se on ihan priimaluokan vedätys. Joo, mä tästä olen kiertänyt näitä erilaisia haastatteluja tämmöisenä 5 pennin Marin selittäjänä, niin, ja itsekin kirjoitin tuosta some-arvioita. Mä en ole täysin samaa mieltä Artun kanssa kaikilta osin tästä kirjasta. Osin ehkä niistä odotuksista käsin, että mulla ehkä, mä niin kuin tarkastelen vähän eri kulmasta sitä kirjaa. Musta se ei ole mikään kirjallisuuden merkkiteos, eikä se tekstillisesti ole mitenkään niin kuin semmoinen, että en malta päästää käsistäni alas. Mutta musta se on niin kuin tässä lajityypissä, että jos nyt sitten kuitenkin verrataan suomalaisiin politiikkakirjoihin, niin musta se on ihan ok ja jopa kyllä joihinkin kirjoihin verrattuna selkeästi parempi. Että ei meidän poliitikkojen elämäkerrat nyt lähtökohtaisesti ole kauhean jotain poikkeuksia lukuun ottamatta niin kuin korkeatasoisia. Musta se ei ollut niin huono, mitä ehkä Seppänen arvioi. Mutta kyllä mä jaan myös sen sama arvio, että kyllä se vähän köykäinen on siihen nähden, että sitä on pitkään tehty ja odotukset korkeat. Se on jännä. Mä en ole lukenut sitä vielä kokonaan, mutta aloin eilen lukia ja pääsin niin kuin johonkin ehkä puoliväliin. Ja sitten tavallaan niin kuin, tosiaan on helppo olla samaa mieltä sen kanssa, että tämä on aika tämmöistä huonoa kieltä ja niin kuin epämääräistä ja yleisellä tasolla. Mutta kyllähän sitä silti lukee niin kuin äärimmäisen kiinnostuneena, koska se kertoo Sanna Marinista sellaisenakin, kun se on, niin just ihan niin kuin sanottiin, niin jo se tyylivalinta kertoo ehkä jotain Sanna Marinista. Ja mua nauratti, just tuli mieleen tuosta Seppäsen itsestäänselvyyksien kertomisesta, niin mun suuri Marin hetki oli silloin 2019, kun hän vieraili, 2020 hän vieraili New Yorkissa. Ja tai se liittyi, sen takia se oli suuri, että se oli just ennen kuin pandemia niin kuin räjähti käsiin. Ja Marin kirjassakin viittaa siihen, että me suomalaiset toimittajat siellä kyseltiin lähinnä jostain tilanteesta
Turkin ja Kreikan rajalla, enkä enää edes muista, mikä se tilanne oli, mutta ei kysytty pandemiasta, vaikka se seuraavalla viikolla koko maailma meni jo kiinni. Mutta toi on aikamoista jälkiviisastelua siinä mielessä, että eihän hänkään... Hän oli itse siellä New Yorkissa. Niin. Mun taustahaastatteluissa kirjaa varten niin ihan relevantit henkilöt kritisoivat sitä, että oliko perusteltua edes mennä sinne siinä tilanteessa. Joo. Että... Ja kyllä mäkin muistan kysyneeni silloin, että ootteko te tosiaan tulossa, mutta se mikä oli niin kuin siinä mahtavaa, koska hän sitten piti puheen Kolumbian yliopistossa, joka oli niin kuin, sinne oli valtava yleisöryntäys, pitkät jonot, kaikki halusi nähdä tämän niin kuin Suomen nuoren naispääministerin. Ja sitten se Marinin esitys siellä oli niin kuin tavallaan semmoinen niin kuin Suomen maakuvatyöryhmän esitelmä tyyppinen. Ja jotenkin siinä oli niin kuin jättimäinen epäsuhta niin kuin sen ihmisten innostuksen ja sitten sen sisällön välillä. Ja jotenkin tämä ehkä on semmoinen, mikä Marinissa on ollut vähän aina, että toisaalta hän niin kuin selvästi herättää ihmisistä tosi suuria tunteita, vaikka hän ei sano mitään kovin ihmeellistä. Toi on ihan totta. Mä muistan vappuna 23, Marin oli, demarit oli just jäänyt vaaleissa kakkoseksi ja tavallaan oli selvää, että Marinista ei tule pääministeriä vai kolmoseksi, kun ei. Ja hän piti tuossa Kansalaistorilla tuon vappupuheen, siis työväen vappupuheen ja siellä oli kumminkin niin kuin valtavasti demareita ja vasemmistoliittolaisia ja se oli niin kuin iso tapahtuma. Kaikki tiesi, että tämä on niin kuin Marinin, että Marin on nyt viimeisiä hetkiä pääministerinä ja kohta vai tulee porvarihallitus todennäköisesti ja Marin ei välttämättä jatka ja niin kuin, se Marinin puhe, kun se yleisö oli silleen, se oikein niin kuin kiehu ja odotti, että päästään nyt tässä taputtamaan ja huutamaan työväen iskulauseita ja näin. Ja se Marin piti semmoisen maailman kuivimman puheen tämmöistä strategisesta autonomiasta ja tulevaisuudesta. Ja se yleisö niin kuin into, se niin kuin laantui. Se oli kuitenkin paikka, missä se olisi voinut niin kuin sydämessä se newyorkilaisyleisön into ei laantunut. Siinä oli se ero. Ja siis onhan Marin, täytyy nyt sanoa, että hänhän on kyllä erittäin hyvä esiintyjä. Voi olla, että siinä kohdassa sitten ei ollut kauheasti niin kuin motia enää panostaa, että samojen vaalien, niitä joitain vaalitilaisuuksia, kun katoin silloin jälkikäteen jostain videoilta, niin kyllähän hän itse asiassa tuolla Vantaan Tikkurilassakin aika hyvän pössiksen sai aikaan siihen yleisöön. Silloin hänellä oli sitä luokkataisteluhenkeä ja motiivia siinä, mutta ehkä semmoisia, että jos mä mietin, että mikä mua niin kuin eniten mietityttää siinä kirjassa ja ehkä hänen koko toiminnassa on se, että miten voimakkaasti hän tätä narratiivia, jonka hän on itsestään rakentanut, että hän oli nuori, vähän niin kuin liian kaunis ja seksikäs pääministeri, jonka tanssimista suomalainen ahdasmielinen media ja oikeastaan myöskään kansa eivät vaan kestäneet, koska me olemme vain tällaisia cruel, niin kuin hän sanoi siellä Amerikan haastattelussa. Ja miten ehjänä hän niin kuin tavallaan haluaa pitää sen, että miten hän ei tavallaan niin kuin hairahdu miettimään, että yhtäältä ja toisaalta, että okei, mun mielestä mä sain olla siellä kotibileissä tanssimassa videoille, jotka levisi tänne. Mutta hän ei tavallaan yhtään lähde sille tielle, että voisin ymmärtää, että jotkut suomalaiset, ehkä tällainen niin kuin poliitikon tai pääministerin julkinen bilettäminen ja päihtyneenä esiintyminen ja muu niin kuin voi tuntua monesta, että se ei vaan käy pääministerille. Hän on aika hän on tosi tiukasti pitää kiinni siitä omasta näkemyksestään, joka tavallaan on ihan ok ja ymmärrettävää. Niin, kyllä mä tavallaan uskon, että hän myös aidosti uskoo niin ja sille on niin kuin myös hyvät perustelut, kuten niin kuin nämä viime kesän Ruisrock-videot toisesta pääministeristä ja niiden herättävä minimaalinen kohu. Niin mutta sitten niin kuin joku nosti somessa esille, mä en muista kuka se oli, mutta nosti esille esimerkiksi tämän Touko Aalto-kohun silloin, mikä musta oli tosi hyvä havainto. Mäkään en sitä kirjaa kirjoittaisi jotenkin niin kuin tajunnut. Mutta kyllähän Aaltokin sai aikamoista ryöpytystä silloin siitä bailaamisestaan. Ja Stubb, ei nyt bailaamisesta, mutta Stubb pääministerinä sehän oli niin kuin jatkuvaa. Se oli media oli todella aggressiivinen.
Musta on pari pointtia, mutta ehkä vielä se Arttu Seppäsen se arvio, musta se oli ehkä vähän siis mäkin on tavallaan vähän samaa mieltä, se kirjahan ei musta ollut kauhean hyvä, mutta mä sen kumminkin ihan mielellään luin, mutta se kirja oli vähän niin kuin arvio oli vähän tarpeettoman tyly. Ja sitten se on musta monta kohtaa, mitkä mua vähän niin kuin, tavallaan miksi pitää puhua siitä 200 tonnin mahdollisesta ennakosta, koska siis kirjat on kaupallisia tuotteita ja niin kuin mitä, niin kuin, onko se niin kuin joku moraalinen ongelma, että Gummerus on ehkä maksanut 200 tonnia? No se Seppäsen pointtihan oli, että sitten olisi voitu julkaista jotain parempaa kirjaa. No mutta ehkä se myy tosi paljon ja Gummerus saa siitä. Mun mielestä musta oli vähän, siinä oli se ihmeellinen moralistinen sävy, että pitäisi julkaista jotain niin kuin jotain runoutta sen sijaan, että julkaistaan tämmöinen niin kuin paljon ihmisiä kiinnostava Marin kirja. Ja musta toi mediasuhdehommahan musta se on niin kuin jännä. Ja munkin haastattelussa niin sitä mediasuhteesta puhuttiin siinä tosi paljon ja näin. Ja kyllähän mä uskon myös, että hän niin tavallaan uskoo siihen, että meillä on cruel media. Mutta onhan tämä niin tarina, jos lukee niin somea, niin tässä on niin iso osa suomalaisista on sitä mieltä, että että Marin oli median lellikki, jota media ylisti ja nosti. Ja olihan Marin myös etenkin silloin koronan jälkeen ihan sairaanta Marinin hallitus kokonaisuudessa, mutta etenkin Marin. Siellähän oli Suomen historian korkeimmat suosioluvut sillä hallituksella ja pääministerillä ja kyllähän tämmöisessä kansallisessa tai kansainvälisessä kriisissä, niin kyllähän kansa tosiaan kokoontui lipun ympärille ja kyllähän Marin sai todella ihan poikkeuksellisen paljon positiivista julkisuutta, minkä hän jotain tavalla täysin unohtaa tuossa kirjassa, että se oli vaan nämä skandaalit ja tämä cruel media, joka kirjoittaa tanssivideosta. Mähän on tässä tavannut muutamia ulkomaalaisia, amerikkalaisia toimittajia, kun he ovat olleet tekemässä näitä artikkeleitaan tästä kirjasta, niin paljon tietenkin sitten tämä menee tähän tanssivideo ja ynnä muut kohut, mitä hänellä oli siihen kategoriaan, niin just tavallaan niin puhunut sitä, että jos nyt kuvitellaan, että vaikka joku Macron tai Keir Starmer tai joku muu vastaava olisi niin kuin samalla tavalla, sen pitää muistaa se, että se kesä silloin, kun se bilevideo tuli, niin tämä ei ollut ainoa kerta, jolloin tämä Marinin bilettäminen tuli julkisuuteen ja oli näitä, oliko se Ruisrock ja missä oltiin aika päihtyneenä ja muuta, että se tuli siihen kontekstiin. Että mä niin kuin sanon, että jos tällaisia videoita leviäisi oikeastaan minkä tahansa maan pääministeristä tai muusta valtiojohtajasta, niin on aivan ilmiselvää, että ne olisi uutisia. Ja kyllähän nämä niin kuin amerikkalaiset toimittajat sitä vähän niin kuin nyökkäili, että no onhan se tavallaan totta. Ja joku oli sitäkin mieltä ollut, että se blazerikohu, joka ei mun mielestä edes ollut oikeastaan mikään kohu, mutta se kun hänellä ei ollut blazeri alla lehden kansikuvassa liivejä tai toppia, niin sehän ei meillä sillä tavalla hirveästi, sitä ei juurikaan paheksuttu, mutta että sitten eräs amerikkalainen just sanoi, että kyllä heillä se olisi semmoinen, että et sä meet tommoseen, niin kuin mikä mun mielestä se oli ihan fine se kuva, mutta niin kuin, no joo, hyvä. Toinen nuori toivoa ja innostusta herättävä poliitikko voitti tällä viikolla vaalit maailman upeimmassa kaupungissa. Sanoinko jo? New Yorkissa. Hän on 34-vuotias Zohran Mamdani, demokraattinen sosialisti, palestiinalaisten tukija, New Yorkin ensimmäinen muslimipormestari mies, jolla on aina silmiin asti ulottuva hymy kasvoillaan. Oletteko nähnyt videoita? Ei ole yhtään videota, missä hän ei hymyilisi. Mamdani kutsuu itseään tosiaan sosialistiksi, mikä amerikkalaisessa kontekstissa ja nykyään ehkä vähän suomalaisessakin, niin on ehkä vähän poikkeuksellista ja rohkeaa. Hän lupasi newyorkilaisille ilmaista päivähoitoa, ilmaisia busseja, jäädytettyjä vuokria ja entisenä newyorkilaisena seuraan toki innokkaasti kaupungin politiikkaa, mutta nyt tuntuu, että kaikki muutkin on aivan liekeissä. Kun Mamdanin vaalivoiton jälkeen avasin Instan, niin yhtä lailla mun suomalaiset ja newyorkilaiset kaverit jako niin kuin innostustaan Mamdanin voitosta. Ja se oli niin kuin, tavallaan, mulla kesti aika pitkään jotenkin hypätä tämän ilmiön kelkkaan, koska mä olin vaan sellainen, että joo, New York, että se nyt on niin oma se näin, mutta viimeistään tällä viikolla mäkin tajusin, että okei, että tässä on nyt kyse jostain isommasta kuin New Yorkin paikallispolitiikasta. Tiedätkö, milloin mä tajusin tämän todella? Siis mun poikani 13V yksi päivä tuli tälle, että äiti, että tämä, kun mä mainitsin sen Mamdanin jotenkin kotona, niin se tuli, että se on tosi kiinnostava. Sitten mä olin silleen, että mistä, että ootko lukenut Helsingin Sanomia vai mistä tiedät? Sanoit, että näitä lyhyt videoita tulee esille ja että se on tosi kiinnostavaa. Sitten mä kysyin, että onko sillä sun mielestä sit niinku hyviä ajatuksia vai mitä? Ei, mutta että se on todella karismaattinen. Sitten mä ajattelin, että jos joku helsinkiläinen poika
joka ei nyt ehkä New Yorkin tai Amerikan politiikkaa sillä ehkä superaktiivisesti seuraa, niin silloin tässä täytyy olla kysymys jostain hyvin laajalle levinneestä jos mietin ilmiöstä. omaa teini-ikäni, niin Rudy Giuliani taisi olla New Yorkin pormestari, mutta se ei herättänyt sussa sellaista. Ei, mutta myös siis Mamdani onnistui saamaan liikkeelle paljon niitäkin, jotka siis ihan vaaliurnille, niitäkin, jotka yleensä äänestää. Ja hänestä tuli nyt ensimmäinen pormestari sitten 60-luvun, joka sai yli 1 miljoona ääntä. New Yorkissa on siis, no voidaan puhua, mä voin selittää kaikki mun detaljit myöhemmin, mutta mulla on tästä kaikesta siis paljon ajatuksia, mutta on myös kiinnostunut siitä, että tosiaan miltä tämä Mamdani-ilmiö näyttää teidän silmin. No mua kiinnostaa eniten, miltä se näyttää sun silmiin, koska sä oot asiantuntija. No Marko. Joo, mä en ole sitä mitenkään supertarkasti seurannut, mutta on kiinnostavaa ja musta oli hauskaa, että Helsingin pormestari Zazanov kutsui heti kylään. Toinen demokraattinen sosialisti. Varmaan tulee heti tulee katsomaan meidän päivähoitojärjestelmää, mikä olisi kiva. Hänhän on puhunut myös äitiyspakkauksista. Joo, niin on. Joo, kyllä. On, ja tässä on niin kuin monta eri tasoa, että koska demokraattinen puolue Yhdysvalloissa on ihan sekaisin edelleenkin, ja tästä hänethän nähdään myös tämmöisenä tavallaan myös sen koko puolueen, en tiedä toivona, mutta tavallaan, että tulisiko tavallaan, kun demokraattinen puolue on täynnä näitä niin kuin yli 100-vuotiaita tyyppejä, jotka niin kuin, ja se on niin kuin vanhojen ihmisten puolue ja on jotenkin sekaisin, niin tavallaan tämmöinen nuori, dynaaminen tyyppi, niin tavallaan sen ainakin demokraatit tuntuu uskoa sen tuovan niin kuin vähän virilyyttä puolueeseen ja hänestä rakennetaan jo tämmöistä niin kuin Trumpin vastavoimaa. Trump on kuulemma jossain taustalla myöntänyt, että ensinnäkin Trump on sanonut, että hän on paremman näköinen kuin Mamdani. Ei kyllä ole mun mielestä. No ei, tämä on ihan fakta. Ja sitten hän on, kun mä jossain luin just New York Timesin jutun, niin hän on sanonut kuitenkin jossain hän on taustakeskustelussa sunkin myöntänyt, että saa niin kuin ihan poikkeuksellisesti taitava puhuja ja hyvä esiintyjä, että hän myös näkee tämän niin kuin ihan varten otettavana vastustajana. Ja nyt hän, niin kuin, hän vaalivoiton jälkeen tämä Mamdani ilmoitti, että nyt siinä palkataan niin kuin 200 uutta juristia New Yorkiin valmistautumaan Trumpin hyökkäykseen. Ne pystyy vastaamaan tähän. Ja tästä tulee niin kuin tämmöinen, tästä tulee sota. Trump vastaa New York. Trump itsekin New Yorkilainen historialtaan. Ja sitten musta jotenkin tällaisena niin kuin politiikan seuraajana musta on kiinnostavaa, se Sohvi selitä mulle kohta, mutta silloin niin kuin vaalikampanjassa tai niin kuin ennen sitä esivaalia, hänhän on todella oli sosialisti. Sitten voitettua niin kuin tavallaan esivaalin ja oltua niin kuin vaalien lähestyessä Mamdanista oli sitten taas tosi varovainen ja hän tavallaan veti nämä räikeimmät jenkkisilmiä, räikeimmät ehdotukset pois ja esiintyi maltillisena ja näin. Ja nyt sitten taas vaalivoiton jälkeen hän oli myös tykittänyt ihan täysillä ja siellä hänen miljonääritukijansa on nyt ihan kauhuissa, kun nyt ollaan rikkaiden verotusta kiristämässä. Mutta hauska nähdä myös tämmöinen, miten idealistit osaa toimia tälleen hyvin niin kuin, tavallaan niin kuin poliittisesti, tarkoitushakuisesti ja taitavasti. Se, mikä tässä on mun mielestä ollut ihanaa, ja mun sydäntä läikähdytti silloin vaalipäivän jälkeisenä vaalivoiton aamuna, on se, että kun mun lempiasia amerikkalaisessa politiikassa on sit kuitenkin niin jotenkin naivia kuin se onkin, niin on myös just se ruohonjuuritason toiminta ja se, miten syntyy erilaisia kansanliikkeitä ja kaikesta rahan vallasta ja miljardöörien vallasta huolimatta, niin siellä on myös se niin kuin ihan toisella tavalla elävä poliittinen kulttuuri niin kuin tavallisten ihmisten keskuudessa kuin meillä. Ja sitten tämä jotenkin palautti mun uskoa siihen, että tosiaan, että kyllähän oikeasti oli tosi iso altavastaaja lähtiessään tähän vaaliin. Ja mullakin on siis tavallaan mun virallinen analyysi on se, että että New Yorkin hipsterit niin kuin äänestää tämmöisen sosialistipormestarin ja siitä ei voi niin kuin ottaa mitään mallia muualle maahan. Mutta sitten kyllä mä nyt olen vähän myös miettinyt, että onko mä liian kyyninen ja onhan se tosi tärkeää, että tulee myös tämmöisiä nimenomaan innostusta herättäviä poliitikkoja. Eikö se ole jotenkin ilmiselvää, että vastavoima syntyy jossain vaiheessa? Että nythän
mä en tiedä onko se tämä Mamdani, voihan se olla, että se jää tussahdukseksi, mutta jotenkin mä ajattelen, että tässä on varmaan paljon hänen siinä ihan konkreettisessa poliittisessa ohjelmassa on tietenkin syitä siihen, miksi ihmiset äänestää, mutta kuinka paljon voi olla kysymys siitä, että kun ihmiset jotenkin silleen kulkee varpaillaan Trumpin ympärillä ja meilläkin niin kuin valtiojohto yrittää silleen mielistellä kaikella mahdollisella tavalla vähän silleen taitavasti, niin tavallaan tuleeko ihmisillä se halu, että jossain vaiheessa jonkun pitää sanoa, että no nyt ukko, että niin kuin me ollaan eri mieltä. Joo, ja siis mun mielestä samaan aikaan järjestettiin erilaisia vaaleja, esimerkiksi New Jerseyn kuvernööri valittiin ja Virginian kuvernööri ja siellä demokraatit otti isot voitot. Ja varsinkin Virginian kannalta se oli ehkä, tai molemmissa niin kuin kiinnostavaa, miten suuria ne voitot oli. Ja ne ehdokkaat oli taas ihan päinvastaisia. Ne oli tämmöisiä just näitä niin kuin maltillisia keskitien demokraatteja. Ja niin kuin yksi mun mielestä aivan uskottava tulkinta on, että en tiedä, vaikka olisi ollut niin kuin osat toisinpäin tai en nyt usko, että Virginiassa ehkä sosialisti olisi voittanut, mutta kuitenkin, että vaikka olisi ollut joku keskitien demokraatti New Yorkissa, niin sekin olisi voinut olla se vastavoima. Että nämä oli nyt ne tavallaan ekat vaalit vuosivaalien jälkeen ja kaikki gallupithan kertoo, että kansa on tyytymätöntä Trumpiin ja se näkyy nyt niin kuin näissä vaaleissa. Mutta kyllä mä olen sitä mieltä, että Mamdani on myös niin kuin erillinen ilmiönsä, mutta noin laajemmin niin kyllä nämä tiistain vaalit oli se taas kerran selvä niin mutta selitä Sohvi, että mitä tässä nyt tapahtui? Kun musta tuntuu, että viimeis kun mä avasin silmäni, niin oli se tilanne, että demokraatit kyntää tosi syvällä ja on ihan surkeeta. Tuli vaalit. Ja sitten yhtäkkiä ollaankin silleen, että nyt demokraatit. Joo, mutta eikö se mun mielestä analyysi Jenkeissä on, että ei tavallaan näistä vaaleista voi vielä tehdä sitä johtopäätöstä, että demokraatit olisi yhtään vähemmän sekaisin kuin aikaisemmin. Ei, ja tavallaan nämä kaikki on ollut vähän niin kuin poikkeuksia, etenkin Mamdani, mistä ei voi vetää mitään yleispätevää selitystä mihinkään. Paitsi toki näistä muodostuu just se kuva, että se puolueen sisäinen jako, joka on ollut sieltä Bernie Sandersista ja Hillary Clintonista lähtien, on yhä olemassa ja näistä tavallaan se kumpikaan ei ole voittanut, ei vaikka Mamdani-ilmiö on kuinka suuri, koska se on vain New York ja New York on omansa ja niin edelleen, mutta se jako siellä puolueessa pysyy ja mä oon itse ollut, ja sitten ehkä just tämän niin kuin kansanliikkeiden ja tavallaan asioiden historian kannalta on kiinnostavaa, että eihän tämä Mamdanikaan, vaikka hän on nuori, niin tullut mistään tyhjästä. Että tosiaan siellä on taustalla se Sandersin kampanja jo silloin 2015, joka toi niin kuin tämän sosialistikäsitteen ehkä ylipäätään valtavirtaan. Muista mä oon itse ollut just 2017, kun on ollut myös New Yorkin pormestarivaalit, niin tekemässä juttua näistä New Yorkin demokraattisista sosialisteista, jotka sitten nimenomaan sai taas tästä Sandersista ja Alexandria Ocasio-Cortezin menestyksestä niin boostia. Ja Mamdani on niin kuin varmaan sen ajan kasvattaja myös, että tavallaan se on musta myös aina hyvä muistaa, että ihmiset ei tule tyhjästä, vaan siellä on, ihan niin kuin Sanna Marinkin meni Demarinuorten kokoukseen joskus, niin nuorena, niin siellä on historiaa ja joku taustallista. Ja selitä Sohvi vielä, eikö se on niin, että ymmärsin, että sitten Ocasio-Cortez, joka on tämä Amerikan Sanna Marin ja supertähti, niin hän ja Mamdani ei alkuun tullut ollenkaan toimeen. Hän oli niin kuin pahimmat viholliset keskenään. Nyt tullaan siihen, että mä lähdin liian myöhään tähän Mamdanin kelkkaan, että mä en ole seurannut kaikkea asiaa, mutta voi hyvin olla uskottavaa, että näin. Joo, ne oli kumminkin niin kuin poliittisesti aika lähellä toisiaan ja se näki tähtiimisesti, tai Ocasio-Cortez näki Mamdanin kilpailijana. Ja nyt hän tuli vähän pitkin hampain tässä, koska kampanjan loppuvaiheessa tukijaksi. Aivan. Mutta se, mikä on myös kiinnostavaa ehkä niin kuin laajemmin, on se, miten voimakkaasti se kampanja keskittyi tähän niin kuin elinkustannuksiin. Että se, vaikka hän kuinka niin kuin hänellä on vahvoja Palestiina-kantoja ja niin kuin on varmaan niin kuin liberaaleja mielipiteitä, niin sitten se kampanjan viesti oli pelkästään se, että ihmisillä pitää olla varaa asua New Yorkissa. Ja tämähän on ihan sama asia, millä Trump voitti vaalit viime vuonna. Että se perustui tosi paljon niin kuin hintojen nousuun ja nyt sitten jos on tällaista tyytymättömyyttä, että vieläkin on kaikki kallista, niin tämä on nyt se viesti, millä
sekä tämä sosialisti että ne maltilliset voitti. Musta se oli hyvä mediahetki tai tämmöinen slogan hetki, kun oli se voittopuhe Mamdanilla ja sitten se sanoi jotenkin silleen, Donald Trump, tiedän, että sinä katsot, että minulla on sinulle 4 sanaa. Oliko se turn up the volume, käännä volyymiä isommalle. Ja sitten ihmiset huusi siellä. Musta oli oikeasti, mun vähän nauratti se, että se oli hyvä heitto. Kyllä. Mutta nythän hän on sanonut, että hän mielellään tapaisi Trumpin nyt aika pian ja keskustelisi juuri tästä asiasta, että miten nämä New Yorkin elinkustannukset saadaan, koska Trumpilla oli tämä sama agenda, että nyt voisi ottaa tekoon. Mutta tuskinpa he kauhean ystävällisissä merkeissä tulevat kahvittelemaan. Ei, ja ehkä se tärkeämpi kumppani on vielä Albanissa, eli New Yorkin osavaltion kaupungissa. Muistan aina, kun mä kävin siellä New Yorkissa Kolumbiassa semmoisen kaupunkipolitiikkaa käsittelevän kurssin, jota piti semmoinen huikea nainen, jota mä kutsuin huutavaksi naiseksi, koska se piti kaikki sen luennot huutaen. Aika siis pieni semmoinen seminaarihuone oli, niin kuin, että missä oli ehkä 12 opiskelijaa. Hän huusi ne kaikki läpi ja saarnas. Ja yksi hänen, niin kuin, hän oli itse ollut Michael Bloombergin avustajakunnassa silloin, kun tämä miljardööri oli New Yorkin pormestari. Ja mä voin kuvitella, että huutavalle naiselle Zohran Mamdani voitto on niin kuin aivan valtava shokki ja järkytys. Mutta hän siellä paukutti meidän päähän, että sitten kuitenkin niin kuin merkitystä on sillä, että missä se valta on ja että vaikka Zohran Mamdani lupaisi veroja rikkaille, niin hänellä sitä valtaa ei ole, vaan se on siellä osavaltion pääkaupungissa ja niin edelleen. Sitten tullaan taas tähän politiikan realiteettiin. Sano vielä, tässähän me tietenkin niin kuin mietitään sitä, että onko hän tämmöinen laajempikin vastavoima Trumpille ja Trumpin hallinnolle ja lähteekö tästä liikkeelle joku vyöry. Mutta jos katsotaan ihan sitä New York Cityä, että mikä tuollaisen pormestarin, tavallaan siis kai se kaupungin budjetti on jotain yli 100 miljardia, että se on niin kuin silleen isompi kuin Suomen valtion budjetti. Mutta että mikä sen pormestarin merkitys sitten, kuinka iso on valla, mihin sä niin kuin vertaisit sitä? Onko se niin kuin Petteri Orpoon verrattavaa? Ei, kyllä mä varmaan ennemmin vertaisin sitä, Daniel Sasonoviin. Sasonov lähettää meille kukkia. Kaupunginvaltuuston kanssa hän siellä työskentelee ja näin. Ja tosiaan on myös ylempiä hallinnon tasoja. Mutta New York on tietysti iso. Totta kai New York on iso paikka ja näin. Ja on tämä kiinnostavaa. Silloin kesän, mä sanon vielä sen, että kesän niissä esivaaleissa hän keräsi ääniä ennen kaikkea niin kuin just tämmöisiltä hipsterialueilta. Ja sitten mun mielestä kiinnostavaa oli se, että saako hän oikeasti sitten myös niitä duunariäänestäjiä, joiden puolesta hän sanoo puhuvansa, niin liikkeelle. Mutta ilmeisesti niin nyt kävi, että sinänsä hän niinku loi vähän tämmöisen uudenlaisen hallitsevan koalition äänestäjiä ja se on mun mielestä kiinnostavaa kyllä. Joo, ja mielenkiintoista tietysti nähdä, että jos hän nyt saa nämä veronkorotukset, mitä on lupaillut rikkaille läpi, niin nostaako ne rikkaat sieltä kytkintä, kuten on uhkailtu? Se on varmaan. Ja Yhdysvalloissa aiempaa pienempi osa rikkaista asuu New Yorkissa, että ennen suurin osa maan rikkaista oli ehkä New Yorkissa, mutta niin ei enää ylipäätään ole. Joo. Ja eikö se kumminkin se perinteisesti New Yorkin kovin vallankäyttäjä on se puisto-osaston pomo? No se oli silloin Robert Mosesin aikoina. Lukekaa Power Broker, jos haluatte ihan mahtava kirja. Kaiken New Yorkin historiasta ja siitä, miten valtaa käytetään ylipäätään. Joo, mutta ihanaa on ollut, että New York ja New Yorkin politiikka on kaikkien kiinnostuksen kohteena, paitsi että tulee ihan hirveä ikävä sinne vielä. Ja hauskaa, musta meillä on ollut Hesarissakin mainioita juttuja näistä, Susanne Salmi on haastellut näitä nuoria siellä. Ja hauskaa, niin kun, että kaikissa jutuissa toistuu se, että enää tämän Mamdanin kannattajat, jotka uskoo, että hän saisi läpi näitä asioita. Kyllä. Ja kyllä mun mielestä niin kuin se niin kuin aito asia, mikä sen demokraattisen puolueen pitää kuitenkin ottaa vakavasti, on tämä ihmisten tyytymättömyys ja sitten miten se tulee kanavoitumaan. Että kyllähän selvähän on, että jotenkin sen pitää sen puolueen uudistua, mutta tosiaan sen pitää myös voittaa vaaleja muualla kuin New Yorkissa. Että tämä on ehkä se tasapaino. Niin ja mun mielestä Bernie Sanders sanoi just jossain haastattelussa tai jossain siellä niin kuin, että hän näki syynä siihen, miksi demokraattinen puolue on niin kuin
niin karseassa tilanteessa on se, että ne silloin aikaa sitten, kyllä niin kuin demokraatit on itse asiassa ollut se niin kuin miljardöörien puolue aika pitkään. Ja ne on niin kuin tavallaan lähti. No nyt on nykyään. On, ja ne lähti niin kuin tavallaan, demokraatteja harmitti, kun kaikki raha meni vastustajille, ne rupesi itsekin järjestelmällisesti lähentymään miljardöörejä, ja sittenhän niillä on Hollywoodin kaikki nämä mogulit. Kyllä. Ja tavallaan se, että demokraateista, mikä pitäisi olla se työväenpuolue, itse asiassa tullut tämä eliitin puolue, mitä suurimmassa määrin. Ja se pätee myös siis äänestäjiin, että se nähtiin niissä viime vuoden presidentinvaaleissa selvästi, että demokraatit oli koulutetun varakkaan vähän puolue. Venäjällä korkeita virkamiehiä, liikemiehiä ja muita johtajia putoaa säännöllisesti ylempien kerrosten ikkunoista. Näin kirjoitti Hesarin pääkirjoitustoimittaja Jussi Niemeläinen kolumnissaan tällä viikolla. Jussi kolumni käsitteli sitä, miten Venäjän järjestelmä ehkä sittenkin vähän nitisee sieltä täältä. Myös keinotekoisesti kasvuun pumpattu sotatalous osoittaa hiipumisen merkkejä. Jussilta on ilmestynyt tänä syksynä myös hieno reportaasikirja nimeltä Muurista muuriin, joka kertoo Venäjästä. Jussi, tervetuloa uutisraporttiin. Kiitos, moi. Moi, ja kerro heti alkuun, että romahtaako Putin ja Venäjä sittenkin? Siinä varmaan sille, että jos se romahtaa yllättäen. Venäjällähän valtio viime vuosisadalla romahti 2 kertaa ja molemmat kerrat kävi silleen, että kukaan ei oikein uskonut tai arvannut, että niin mistä käy. se voisi lähteä vyörymään? Mä itse ajattelen, että ei siellä ole mitään niin kuin kansannousua, ellei ruoka lopu. Siitä ei nyt mitään merkkejä. Et mun mielestä se on niin passiivista se venäläisten käytös nyt, että ei siellä niin kuin mitään kansannousua voi kannata odottaa. Että pelkät kuolonuhrit Ukrainassa ei riitä. No sehän oli, se Venäjän kanssa me usein, niin kun me katsotaan omien lasiemme läpi, niin mehän ajateltiin, että se kuolonuhrien määrä alkaisi vaikuttaa siinä. Mutta näyttää siltä, että se vaikuttaakin toistepäin. Nyt on kuollut jo niin paljon, että ei nyt voi lopettaa. Aivan. Entäs palatsivallankumous? Niin, se on ehkä se on tällä hetkellä monet pitäisi todennäköisempänä. Mutta Putin on aika taitavasti hoitanut silleen, että hän on niinku se arbitraattori siinä keskellä ja kaikki muut on niinku hänestä riippuvaisia. Niin se vaatii aika suurta rohkeutta keneltäkään aikaa puhua kaverille, että mitäs jos me keikautettaisiin toi ukko tosta. Koska sä et tiedä, se toinen saattaa ajatella, että hän on hyödyllisempää kieliä tämä Putinille tai FSBlle tällainen suunnitelma. Ja kertooko nämä ikkunasta putoamiset just siitä, että Putin kuitenkin aktiivisesti pelkää tätä? Niin, siinä on oikeastaan varmaan 2 vaihtoehtoa niillä ikkunasta putoamisille. Että jotkut ajattelee, että siis oletus on, että ne kaikki ei ole vahinkoja. Siellä mukana saattaa olla ihan niin kuin aitoja itsemurhia, mutta kyllähän niitä on niin paljon tapahtuu, että ja siis tapahtuuko ne tosiaan sillä lailla, että ne ihmiset putoaa kaikki ikkunoista? No ne löytyy mätkähtäneenä sieltä maasta. Mutta eikö se ole selkeä? Siinä on johtopäätös se. Ikkuna on auki. Että harvoinhan siinä on niinku silminnäkijöitä ja yleensä ne silminnäkijät on sitten, ne ei virkavastuullaan voi puhua, jos näin kauniisti sanoo. Eikö se ole ilmeistä, että he tavallaan esittää, että nämä on vahinkoja tai itsemurhia, mutta sitten se, että tämä tapa on toistuvasti sama, niin se on vahva viesti tavallaan, että katsokaa nyt, että vaikka ei sitä ääneen sanota, että näin, joku pudotti. Siltähän se näyttää. Mutta siis se ajatus on siis, että niitä on 2 vaihtoehtoa, että tämä on niin kuin Putinin keino niin kuin, osoittaa, että nyt kannattaa olla lojaali. Että olkaa tässä nyt, että ei kannata yhtään niin kuin yrittää tehdä mitään muuta. Ja toinen selitys on sitten se, että Putin on niin kiireinen sodan kanssa, että siellä on alkanut jo niin kuin jossain piireissä niin valtataistelu. Niin, että ne siellä niin kuin alemmilla tasoilla likvidoidaan kilpailijoita pois. Niin, että se niin kuin todennäköisesti FSB-rooli on nyt vahvistunut niin paljon, että ne uskaltaa käyttäytyä aika vapaasti. No mitä muuta sä mainitsit myös kolumnissa erilaiset korruptiotutkinnat? Niin, se korruptiotutkinta tapahtuu nyt tosi paljon. Ja siellähän on, kun Venäjällä on ollut sellainen malli, että sanottiin Krishan niin kuin katto, että sä oot jonkun pomon suojeluksessa. Ja sitten kun se pomo joutuu vaikeuksiin, niin sitten se koko klaani joutuu vaikeuksiin. Niin tämän puolustusministeri Shoigun kanssa kävi silleen, että kun se heitettiin pois puolustusministerin paikalta, niin sieltä kaikki apulaisministerit ja kenraalit ja muut, jotka oli niin kuin siinä ketjussa,
niin niissä sai korruptiotuomioita ja nyt istuu pitkiä linnatuomioita. Ja te korruptiotutkinnat on Venäjällä aina poliittisia, kun se järjestelmä on läpeensä korruptoitunut, niin sä et voi olla siellä järjestelmässä ilman, että se korruptoituisi. Että sun on pakko varastaa tietty määrä rahaa, muuten sä oot epäilyttävä. Niin sen takia kaikki korruptiotutkinnat on aina poliittisia, koska kaikki tietää, että se korruptio itsessään ei ole mikään peruste. Just näin. Joutuu vaikeuksiin. Just näin, koska kaikki tekee sitä. Ja sä et pysty olemaan siinä järjestelmässä, että sä oot epäilyttävä muille. Aivan. Mä mietin sitä, että tässä ylipäätään, jos miettii Ukrainan sotaa ja Venäjää ja tätä koko tilannetta, niin pitkään tuntui, että oli jotenkin aika semmoinen jumiutunut ja epätoivoinen olo ja just sellainen olo, että Venäjä kestää tämän paremmin kuin länsi ja mikään ei muutu ja Trumpikin antaa periksi ja niin edelleen. Mutta nyt Trump perui tämän jo lupaamansa tapaamisen Putinin kanssa Budapestissa. Sitten sä kerrot näistä niin kuin muutoksista siellä Moskovassa. Kerro vähän myös siitä Venäjän talouden tilanteesta, mutta onko niin, että onko sittenkin toivoa? Niin kyllä se vihdoinkin alkaa. Aluksi se näytti silloin, kun se sota alkoi, tai sodan tämä vaihe, sotahan alkoi 14 siis, niin silloin se näytti, että Venäjä menee huonosti, mutta sitten huomattiin, että itse asiassa sillä näyttääkin menevän ihan ok. Ja se talous kasvoi, kun ne pani niin paljon rahaa siihen. Ja se, vaikka sitten varastettiin, niin sitten kuitenkin valui niin kuin ihmisiä. Että sieltä talouskasvu, BKT kasvoi ihan hurjia lukuja. Ja sitten näytti siltä, että venäläiset ei välittänyt yhtään. Että näillä kuolonuhreilla ei ollut mitään väliä, eikä niin kuin ukrainalaisten niin kuin tilanteella. Mutta nyt näyttää siltä, että Venäjälläkin on sotaväsymystä. Ja sitten on tietysti ne droonit, alkaa yltää paljon pidemmälle. On nähty joku bensajonoja, on ollut meilläkin juttuja. Niin Ukrainan droonit siis, joo. Ukrainan droonit yltyy Venäjälle syvemmälle. Niin kyllä se niin kuin alkaa näkyä Venäjällä. Niin kuin Venäjälläkin alkaa näkyä tämä sota. Kun on pitkään venäläiset pystyneet olemaan silleen niin kuin silmät kiinni, että ei tässä mitään. Niinpä. Ja se alkaa näkyä varmaan kaikessa niin kuin, vähän niin kuin Putin suosiossakin joutuu alkaa korottaa vähän veroja ja kaikkea tällaista. Paljonhan sitä on puhuttu, että näissä isoissa kaupungeissa, Moskova, Pietari, ja siellä ihmiset elelee enemmän tavallaan siltä sodalta jotenkin ja kurjuudelta just ja muuta noin. Piilossa, niin se edelleen se sama jako tavallaan. On se joo. Ja se on siis ihan tietoista, että se ei ole mikään sattuma. Että se hallinto on halunnut, mä oon joskus sanonut, että sota on käyty niin kuin köyhien alueiden pojilla. Niin se on haluttu pitää, että nämä isot kaupungit, niin ne ei niin kuin, että sota ei oikein koskettaisi niitä. Ja nyt se on halunnut koskettaa. Marko, sä olit viime viikolla tasavallan presidentti Alexander Stubbin mukana Venäjän takapihaksikin joskus kutsutuissa Kazakstanissa ja Uzbekistanissa. Millaista oli seurattua presidenttiä tämmöisiin Keski-Aasian diktatuureihin? Oli tosi kiinnostava reissu. Mä en ole itse Keski-Aasiassa koskaan käynyt. Mä tiedän, että Jussi on siellä hengailu, kun hän hengailee kaikissa oudoissa paikoissa. Siis sekä Kazakstan että Uzbekistan, hän oli aikoinaan, Neuvostoliiton aikoina, ne oli Neuvostoliiton yksi ja köyhimmistä alueista. Ja siellä on ollut siis nälänhätää ja kurjuutta ja lähinnä ne ovat kunnostautuneet siihen, että siellä on ollut tämmöisiä niin kuin jotain avaruusalusten lähtö tämmöisiä keskuksia sun muita. Mutta ne on niin kuin tosi kiinnostavassa tilanteessa. Että niillä on niin kuin edelleen esimerkiksi Kazakstanilla on 7500 kilometriä rajaa Venäjän kanssa ja 1500 kilometriä Kiinan kanssa. Ja että se on niin kuin todella hankalassa tai kiinnostavassa maantieteellisessä asemassa. Ja se tavallaan se Kazakstanin ja Venäjän suhde on, niillä on tulliliitto ja näitä pakotteiden alaisia tavaroitahan ainakin silloin vielä joku aika sitten meni ihan surutta siitä rajan yli ja nyt menee edelleenkin, mutta ehkä vähän vähemmän kuin aikaisemmin. Ja Niin Suomenkin vienti, siis kun sota alkoi ja pakotteet tuli, niin Suomen vienti Kazakstaniin veti niin kuin katosta läpi. Silloin. Ja Kirgisia ja moniin muihin maihin. Se on varmaan näin, mutta sitten siinä on myös yksi selitys on kuulemma se, että niin kuin aikaisemmin ennen sotaa, niin esimerkiksi suomalaisyritysten, jotka kävi paljon Venäjä-kauppaa niin, ja myös kauppaa Kazakstanin kanssa, niin se hoidettiin niin kuin Moskovasta, että se oli suomalaisyhtiön Moskovan toimipiste, joka hoiti sen kaupan ja se hoiti samalla sen Kazakstanin ja se kirjautui tavallaan niin kuin Venäjän kaupaksi
moni asia, mikä sitten onkin just kirjautunut Kazakstanin kaupaksi. Mutta oli ne luvut silti aika suuret. Mä oon Sallan kanssa. Teillä on hyvä selitys. Marko on ollut sillä propagandamatkalla. Kyllä. Mutta aina sanon vielä. Joo, ja sitten oli kiinnostava nähdä. Ja kerro, mitä Stubb siis teki siellä, miksi se oli siellä? No Stubb oli siis tämmöisellä virallisella vierailulla, tapasi molempien maiden presidentit, ja hänellä oli mukana följyssä tämmöinen suomalainen kauppavaltuuskunta, joka teki sitten bisnestä, ja oli mun niin kuin pääasiallinen syy, miksi mä olin reissulla, mä seurasin tätä kauppavaltuuskuntaa, koska musta tämä niin kuin, sitten tulee jotenkin mieleen Kekkosen aika ja kostamus ja niin kuin vodkajuominen Neuvostoliitossa. Ja, no oliko se sellaista? No juttu ilmestyy lauantaina. Mutta ne ei hapatettua hevosen maitoa siellä. Joo, no hevosen lihaa minäkin pääsin syömään. Mutta ethän sä nyt haitannut Suomen vientiponnisteluja tai autoit. Niin se oli joku paikallinen tuli mulle sanomaan, että hän haluaisi tehdä bisnestä mun kanssa. Mä oon toimittaja. Hei, uutisraporttituotteita. Just näin. Ehkä hauskin hetki siellä oli sitten, nämä molemmat maat on siis, mä en tiedä, onko diktatuuri nyt liioittelua, mutta onkin hyvin autoritäärisiä maita ja presidentti käytännössä päättää kaikesta. No, kyllä Uzbekistan on varsinkin, se on ihan puhdas diktatuuri. Mutta siellä Kazakstanissa, missä siellä on Astana pääkaupunki, niin se on niin kuin vuonna 1997 tullut tai määrätty pääkaupungissa, ja se on niin kuin rakennettu, että se on semmoista palatsia ja kultaa ja kimallusta ja valtavia puistoja ja semmoinen jotenkin vähän niin kuin semmoiseen muovisen näköinen kaupunki, ja sitten siellä on niin kuin ihan huikea se presidentinlinna, se on niin kuin valtava ja 24 eri marmorilaatua, ja se on niin kuin ihan mykistävä paikka, ja sitten me oltiin siellä presidentinlinnassa, oli nämä Stubbin viralliset seremoniat ja kunniakomppanian tarkistukset ja muut, ja sitten meitä oli muutama suomalainen toimittaja, ja meillä oli sitten semmoiset aika tiukat päällystakit, jotka ohjasi meitä semmoiseen yhteen nurkkaan, mistä saatiin katsoa näitä seremonioita, ja sitten vietiin 1,5 tunniksi johonkin pressihuoneeseen, ettei häiritä päättäjiä, ja eikä ollut tietoakaan siellä, että olisi tämmöinen pressitilaisuus, missä pääsisi kysymään jotain niin kuin Kazakstanin presidentti Tokajevilta ja näin, mutta joka tapauksessa se oli niin kuin tavallaan päättymässä tilaisuus, ja nämä meidän oppaat, nämä meidän päällystakit lähti opastamaan meitä pois sieltä linnasta. Ja sitten sattumalta samalla hetkellä niin kuin Stubb ja Tokajev tuli niin kuin samassa aulassa niin kuin vastaan, ja sitten Stubb näki mut ja moikkasi, että moi Marko, ja veti sen Tokajevin Kazakstanin presidentin siihen mukaansa ja esitteli meidät. Ja sitten me käteltiin, ja nämä paikalliset toimittajat ja nämä meidän päällystakit on niin kuin suu auki, että mitä tapahtuu. Sehän puhuu hyvää englantia se Tokajev. Joo, en mä ehtinyt sitten, se lähti. Veisi se sitten pois siitä. Niin saanut mitään kriittistä kysymystä siinä ulossuusta. En, itse niin hämmentynyt. Ja sitten jotenkin se tuli se meidän opas ja kysymään, että mitä tapahtuu. Se Tokajev on sellainen vanha vitsi, kun Putin yrittää osoittaa sitten, että se on vähän niin kuin alempia nämä pienet. Ja kun ne puhuu venäjä keskenään, venäjäksi on kohteelaiset puhetulumuotoon etunimi ja isän nimi, niin Putin aina lausuu väärin sen Tokajevin, sen pitkän kazakstanilaisen nimen. Joo, ja sehän oli hauskaa, että just sitä paremmin, mutta Putin siis jossain sanoi, että eihän Kazakstan ole mikään edes oikea maa, koska siellä puhutaan vaan Venäjää, ja niin kuin se ei ole mikään itsenäinen erillinen valtio. Ja tähän ilmeisesti loukkasi kazakstanilaisia niin kuin todella vahvasti, ja tähän Tokajev vastasi tällä kasakin kielellä, mitä hän ei ilmeisesti kauhean hyvin edes osaa. Se alkoi pitää puhetta kasakiksi. Joo, ja se on niin kuin nykyään se kasakin kielen, kaikki ei puhu venäjää, mutta se kasakin kielen merkitys näin juteltiin paikallisten kanssa, niin se on niin kuin noussut, sun on todella vaikea saada töitä, jos sä osaa sitä, ja siellä on noussut tämmöinen kansallistunne, ja tämä kielen merkitys on kasvanut. Se tuli itse asiassa sen mukana, kun Venäjä aloitti tämä hyökkäyssotansa Ukrainassa 2002. Se johtuu siitä, että Kazakstanin pohjoisessa on Etelä-Siperia, ja Venäjällä aina säännöllisesti nousee keskustelu, että oikeastaan se kuuluisi meille. Niin, että se on niin siinä on sellainen, niin kasakit on koko ajan vähän varpaillaan siinä, ja ne joutuu miettimään. Sen takia ne sitten mielellään nyt yrittää laajentaa niin kuin diplomaattisuhteita joka suuntaan. Sen takia siinä otetaan suomalaisetkin mielellään vieraan. Eli onko se myös Suomen kannalta järkevää, että Stubb käy siellä muutenkin kuin vientimielessä? No on kyllä siis itse asiassa näiden niin kuin viiden näiden Keski-Aasian valtion niin merkitys kasvaa. Ja nyt esimerkiksi Kazakstanin Tokajev on menossa nyt vissiin tällä viikolla taisi mennä Putinin luokse. Ja ensi viikolla nämä kaikki 5 staniaa menossa tapaamaan Trumpia. Että ne on niin kuin,
Että kyllähän niiden merkitys, että ne on siinä niin kuin tavallaan Kiinan, Venäjän ja sitten EUhan panostaa sinne todella paljon. Ja keskeinen syy on se, että niillä on öljyä, maakaasua ja näitä arvokkaita maametalleja. Että nämä on itse asiassa niin todella strategisesti todella kiinnostavia alueita. Niin se toinen on just, että sieltä saadaan niin kuin kaasua ja öljyä, mitä Venäjältä ei haluta. Mutta se on myös reitti Kiinasta, maareitti Kiinasta, joka väistää Venäjän tai ohittaa Venäjän. Niin sitä varten siellä nyt rampataan. Mutta eli ensi viikolla, vai koska se oli, jos Trumpilta tulee jotain uusia Venäjä-avauksia, niin se voi olla, että sitten tämä Markon tapaama presidentti on käynyt ensin Putinin luona ja sitten tosiaan jutellut Trumpin korvaan. Joo, mutta se on myös EUlle, se on tosi tärkeää, että mä luulen, että tämä oli, että kyllä tässä niinku, ei se kauppavaltuuskunta olla varmaan se pääsyy, miksi Stubb siellä halusi käydä, vaan nimenomaan tämä globaali tilanne. Sitten kun nostatte, mikä se oli, hevosen maito? Tammanmaitoa. Joiko se siellä tammanmaitoa? Hapatettu tammanmaitoa. Sitä oli tarjolla, mä jotenkin onnistuin tosi taitavasti ohittamaan tätä tilanteen. Ja se on niin kuin, miten englannissa on tämän acquired taste. Sitten kun nostatte tammanmaitolasinne kasakkien kunniaksi, niin mistä aiotte sitten ihmisten kanssa keskustella, paitsi sen maidon mausta? Mä voin aloittaa, mun piti suositella ihan muuta, mutta kun tässä on tämä Jussin kirja pöydälle ja mä en tuossa äsken päässyt tätä kirjaa kehumaan, niin mä puhun nyt tästä. Mä itse asiassa luin tämän loppuun lentokoneessa matkalla sinne, tai itse asiassa lennolla Istanbulista Astanaan ja mä oon siis Jussi, mä oon siis vähän niin kuin jäävi kaikkeen, että älkää uskoko kaikkea, koska mä oon Jussin hyvä ystävä ja uskokaa vaan. Me harrastamme kerran vuodessa, käymme yhdessä juomassa yhdet Gimlet-lasilliset, joka on meidän tämmöisen ystävyyden ydin. Ja mä oon aina tiennyt, että Jussi on niin kuin viisas mies ja arvostanut Jussia, mutta kun kirjaa lukiessa, niin mä olin kyllä aivan mykistynyt. En mä tiennyt, että se näin viisas on. Ja musta on kirjaa, tää on nyt ihan vilpitön kommentti. Musta on mua kiinnosti asia ja en ole semmoinen Venäjän tunteja, mutta se oli Venäjän historia ja mentiin sinne 1000 vuoden taakse tosi makeasti. Mutta ennen kaikkea mä olin vaikuttunut tuosta ihan tämmöisenä käsityöläisnäytteenä, miten taitavasti sä oot rakentanut. Musta nuo kirjan luvut meni silleen tää kertoo siis, tässä käydään läpi näitä Venäjän läntisiä rajamaita ja Jussilla on vaikka mitä pääministeriä ja presidenttiä haastatteluita siellä, mutta miten taitavasti sä oot aina ujuttanut pikkupätkän siitä sinne ja tänne ja se on siellä on teknisesti tosi semmoisena tilkkutäkkimäisenä rakenteena niin todella mykistävän hieno. Ihan parhaita tietokirjoja, mitä olen pitkiin aikoihin lukenut. Ja mä voin vahvistaa tässä vielä, että Marko myös piti suunnilleen samansuuntaisen puheenvuoron mulle ihan kahden kesken, että tämä ei ollut mainos, vaan Marko on vilpittömästi innoissaan, kuten olen myös minä. Ja tämän puheenvuoron jälkeen Jussi varmaan maksaa sen meidän Gimletin. Mun Gimletin ensi kerralla. Gimletti on maksettu. Ehdottomasti. Tämä perintö tulee siitä, kun me oltiin yhtä aikaa politiikan kotimaan pomoja 2000-luvun lopulla. No niin, silloin Gimlet oli se, mitä tarvittiin pomojen hermojen rauhoittamiseen. Nimenomaan. Jussi, nyt sä et voi suositella sun omaa kirjaa, niin mitä sä suosittelet? Mä itse suosittelen, jos joku miettii, minne lähtee kesällä, mä suosittelen Keski-Aasia. Uzbekistaniin ja Kazakstaniin pääsee nykyään kuukaudeksi ilman viisumia. Joten ennen sinne oli, silloin kun mä olin reppureissuilla siellä, niin viisumi piti hakea jostain Berliinissä tai Riiasta, mutta nyt sinne voi vaan lentää. Ja siellä on ihan on ihan mahtavia paikkoja. Niin kuin Marko totesi, siellä ei pakko juoda sitä tammanmaitoa, mutta Silkkitie on mennyt siellä, että siellä on komeat historiallisia kohteita ja siellä on nuoria ja hauska väestö myös, joka ne kaupunki sykkii ja elää. Niin se on muuten vielä, se on myös yksi syy, miksi ulkoinen maailma on kiinnostunut niistä. Niin se on tosi nuorta se väestö, se syntyy vaikka Uzbekistanissa 1 miljoona lasta vuodessa ja se väestö on nuorta ja kasvaa nopeasti. En ole varmaan ikinä suositellut ruokaa, mutta suosittelen nyt kuitenkin. Mulla on siis, jokaisella meillähän on tiettyjä erikoistaitoja. Mä oon aika hyvä tekemään pizzaa kotona. Ja nyt on löytynyt vuosien tavallaan hieromisen jälkeen. En ehkä itse ole tässä nyt aivan se tekijä tässä asiassa, mutta että tämmöinen pizza, mä en tiedä miten tämä sen tammanmaidon kanssa voisi toimia, mutta en tiedä, ehkä itse asiassa toimiikin. Sardelli, oliivi, kapris, valkosipuli, chili ja tomaattikastike. Se on täydellinen. Mä suosittelen sitä. Se on vähän niin kuin
itse olen pasta-ihminen, niin pastaputtaneska. Joo, nimenomaan. Joo, sama aines ja tamman maidon kanssa, mutta sitten se mun varsinainen suositus. Kuulostaa niin hyvältä, että älkää sotkeko tamman maitoa. Mutta varsinainen tämmöinen kirjallinen suositus, niin tämä menee nyt vähän sisäsiittoiseksi, kun tässä Jussin ansiokasta kirjaa jo kehuttiin, mutta tällä viikolla tuli Tieto Finlandia ehdokkaat esille, siellä on monta hyvää, mutta mun tiimin toimittaja Paavo Teittinen on kirjoittanut, se on eräänlainen, ukko on vasta 40-vuotias, mutta hän on kirjoittanut ikään kuin vähän elämäntyönsä kirjojen ja kansien sisään. Toivottavasti se työ ei nyt vielä ole niin kuin valmis eikä olekaan, mutta tästä niin kuin ulkomaisen työvoiman riistosta kirjan nimeltä Pitkä vuoro. Siellä aloitetaan nepalilaisista ravintoloista, käydään marjanpoiminnassa ja puhutaan siivoamisesta, raksatyömaista. Ja se on sillä, että vaikka mäkin niin Paavon juttuja olen paljon tuottanut ja niin kanssa ollut tekemisissä, niin silti se jotenkin se kokemus on semmoinen hätkähdyttävä, kun sen kokonaisuutena lukee ja semmoinen niin kuin vähän semmoinen what the fuck olo, että mitä tässä maassa tuolla jossain toisessa kerroksessa yhteiskuntaa oikein tapahtuu. Niin, eikö se ole niin, että se kertoo myös just ennen kaikkea Suomesta ja suomalaisesta yhteiskunnasta? Nimenomaan Suomesta. Ja ehkä myös niin kuin saa pakottaa meidät ajattelemaan, että onko meillä asiat täällä ihan niin hyvin kuin me ajatellaan. Kun Sanna Marin kertoo. Mä voin vahvistaa, että Paavo toi eilen mulle sen kirjan vasta. Se on toista painosta. Mä vahvistan tuon, mä aloin eilen lukea, sitä oli vaikea keskeyttää. Että mä kyllä vahvistan tuon Sallan kehut, suositukset. Hyvä. Mä otan nyt suositukset sentään niin kuin tästä lähipiirin ulkopuolelta. Jep. Ja suosittelen elokuvaa. Mä olin Lontoossa lomalla ja menin siellä, pääsin elokuviin katsomaan tämän One Battle After Another, jolla on musta hankala nimi ja mä olin vaan, että okei, sitä on kehuttu ja mä en hirveästi tiennyt, että mistä on kyse. Se oli ihan sairaan hyvä elokuva. Mä olin sillai, kun mä istuin siellä heti alusta asti, olin sillai, ai että nyt onpa kiva katsoa hyvää elokuvaa, joka on jännittävä ja vetävä ja jossa on vähän jotain syvyyttä, mutta joka on kuitenkin myös hauska. Ja se kertoo siis, siinä on Leonardo DiCaprio yhdessä pääroolissa, on Benicio del Toroa ja Sean Pennia ja muita, mutta siinä on tämmöinen niin kuin vasemmistoterroristinen liike Yhdysvalloissa. Sitä aikakautta ei ehkä täysin määritellä, mutta voisi päätellä, että se alkaa niin kuin vähän sellainen kuvitteellisesta Obaman kaudesta ja sitten etenee niin kuin johonkin tämmöiseen aika dystooppiseen nykyaikaan. Ja nämä vasemmistoterroristit siinä siis räjäyttää pommeja ja vapauttaa maahanmuuttajia pidätyskeskuksista ja niin edelleen. Ja sitten sit siinä tulee semmoinen aikahyppy, että hypätään 16 vuotta taaksepäin ja seuraa semmoinen niin kuin tämän Leonardo DiCaprion tytär ja on vetäytynyt niin kuin tavallaan syrjään ja piiloon kaikelta, mutta sitten pahikset saakin selville, missä he on ja tämä tytär on vaarassa ja näin. Ja siinä on taka-ajoa ja aivan mieletön taka-ajokohtaus muun muassa. En tiennyt, että taka-ajokohtauksen voi keksiä sillä tavalla uudestaan, kun se tässä on keksitty. Et siinä on vähän niin kuin poliittisia sävyjä, mutta se on myös loistavaa viihdettä. Ja kerta kaikkiaan suuri nautinto. Ja ainoa, mitä mä mietin sen jälkeen, oli se, että että aika villi tarina, että onkohan toi nyt kuitenkaan ihan uskottavaa, että on tuollaista sukupolvesta toiseen siirtyvää niin kuin terroristista toimintaa esimerkiksi, tai noin valtion reaktiotkin on, no ehkä, ja näin. Sitten, tämä on vähän tällainen kaksoissuositus, aloin lukea, mä luulen, että Marko on ehkä saattanut suositella tätä aikaisemmin, mutta Patrick Radden Keefe-nimisen amerikkalaistoimittajan kirjaa Say Nothing, joka kertoo Pohjois-Irlannista. Ja sitten aloin niinku tavallaan sattumalta heti sen jälkeen lukea tätä. Ja sitten mä toisin, että ei, kun tämähän on just sitä. Pohjois-Irlannissa niinku se aate siirtyi sukupolvelta toiselle. Pommit räjähti, ihmiset joutui vankiloihin, oli nälkälakoissa, tapettiin ihmisiä. Britit toimii ihan niinku, tavallaan nyt kun on tottunut olemaan huolissaan Yhdysvaltain demokratian tilasta ja oikeusvaltiosta ja muusta. Sitten sillä että ai niin, mutta
britit täällä Pohjois-Irlannissa, että ei neidänkään hommat kyllä ihan niin kuin päivävaloa kestä ja näin, niin suosittelen molempia tätä elokuvaa ja Patrick Radden-Keefin kirjaa. Joo, mä oon sitä kyllä varmaan noin 2 kertaa suosittanut. Sehän on ihan huikea. Kyllä. Ihan niin kuin Jussin kirja. No niin, okei. Kummassa kuolee enemmän ihmisiä. Te ette näe, miten seteleitä siirretään täällä pöydän alla. Eikö se Gimlet on se valu. Siinä kaikki tältä erää. Kiitos Jussi Niemeläinen. Kiitos. Kiitos Marko Junkkari. Kiitos. Kiitos Salla Vuorikoski. Kiitos. Minun nimeni on Anna-Sofia Berner ja äänen ja kuvan ja kaiken muun mahtavan meille tekee tällä viikolla Jonne Piltonen. Muistakaa lähettää meille palautetta @uutisraporttia. Kuullaan taas ensi viikolla.